pelnaa? Annaksä mulle vähän pelnaa? Mäkin haluaisin sulle vähän pelnaa. Ja tervetuloa taas tänne Hunger Gamesen pariin. Mä olen Neets ja moi, mä pelimme tällä kertaa Return to Moonbase 9. Ja me pelataan MC Games juttuun tapaan. Me pelataan soolossa tälläkin kertaa valitettavasti, koska mä en vaan... Mä en onnistu, jos mä pelaan yksin, niin kuin Team Modes. Kyllä mä osaan, mut mä en onnistu. Ei siis, kuka ottanut tuota samaa chestiä? Siis, mä varmaan misklikkasin sen chestiin, mitä mä olin oikeasti alun perin ottamassa. Mä olen sieltä hyvin piskin, mä olen saanut sen chestplaten pitkissä. Kaikkea ei voi saada mitä tilaa. Vaikka tilaisikin kaikkea hyvää. Musta tuntuu, että tää paikka, minne mä olen nyt menossa tää, niin on joku tiedokakkoon sulle. Onneksi hatin näissä ruokaa näin joku paitoja. Okei, se oli tiedokakkoon, hyvä. Nyt ollaan kätniksejä. Jätetään tää kypärä tähän, koska me ei tarvita sitä. Yritän saada asiaa pois mielestäni, joka liittyy meidän koulussa tapahtuneeseen murhaan tänään. Vitu murhaa. Ei, joo. Ei mitään murhaa oikeasti läppä juttu sinänsä, mutta joo. Toinen stikki. Nyt me lähdetään kuulla tällaiseen paikkaan nimeltä SPA Avenue. Pushi. Toivottavasti toi tyyppi enää mua. Onks on tyyppi? Mä en tiedä, että se on chest. Mä en koskaan oikeastaan niinku... rektannu. Tai no oon mä rektannu tässä mapissa, mut niinku en sille rektannu. Onhan mä rektannu, mut en rektannu. Toi ees näe mua toi tyyppi. Mun olis. Minä cleanuppa sulle jonkun. Okei, se lähti mun pura. Mitä on nopeita craftaamaan? Oh shit. Häh? Oha, se ei ees tullu vielä. Rektata. Miks ees? Tyhmä jatka. Pelnaa. Annaksä mulle vähän pelnaa? Mä ainakin haluaisin sulle vähän pelnaa. Ravinnopee mun korvaa tästä. Kutitte korvaa. Mut ei sen tuolla. Se on tossa noin. Mä ajattelen, että tänään katon videon nimeltä, ei kun elokuvan nimeltä Hunger Games. Jonkun niistä mä en tiedä vielä. Sit mä muokkaan mun oman niin kun, Bovin sen mukaan. Katso nyt. Odottakaa hienoa tulosta. Mua käynnittely. Onkohan tää mahtavakin chest roll, kun täällä tietyillä paikoilla käydään aina. Täällä joku crafting table. Ja paikka, minne me voidaan mennä craftaa tulevaisuudessa. Nyt me tarvitaan aina 3 ironia, niin me saadaan iron ring. Nice! Nyt saatiin kyllä tavaraa. Mulla muuten tuon kuulin. Nyt on tullut oikeastaan melko paljon kommentteja, että ei se ollut mikään täydellinen PvP. Niin kyllä se mulla oli, kun 20 FPS:llä pelaat, niin joo, kyllä se on. Aika lailla niin kuin paras, mitä sillä FPS:llä voi saada. Oliko mä ollut? Pistetään nää. Ette ikinä arvo paljon mun FPS on. Kattokaa, 14. Mä en tiedä, miten te pystyt kattoo näitä videoita. Mun silmät ainakin syöpyis. Mä oon erittäin vaikea pelata. Aina kun mä myös niin kun tehtyihin paikkoihin päin, niin se droppaa. Mä lähdetään tänne päin. Paljon mulla täällä. Onneksi tää Deathmatch ei oo tässä, koska FPS 14 yrität rektaa tyyppiä, niin
pieni droppi tuli tossa. Eikö se haittaa? Ei! Ne osuttiin siihen. Nyt odotellaan. Mä en luule, että me päästään sitä niinku osumatta mihinkään läpi. Mitä? Ai tossakin oli. Jaa. Mä luulen, että mä kuolen tää. Täällä ei tullut mitään hyvää täältä tirkakkoista. Varmaan niinku vörtein tirkakko, mitä mä oon ikinä löytänyt. Mun on pakko vähän niinku venailla tällä hetkellä. Tästä tähän 14. Tää on 4 arvia lisää. Sitten meillä olisi 14. Pieni hiirilaki tuossa tuli äsken. Älkää please spoilatko mitään, mikä tulee siihen Hunger Games -elokuvaan. Okei, ei se välttämättä haittaisi, koska mä katon sen varmaan ennen kuin mä luin mun kommentteja. Ja jos joku nyt tosi lehtää, se varmaan lue sun kommentteja, niin joo, kyllä mä luen. Luen muuten harvinaisen paljon. Mä itse luen jokaisen, jos mä en vastaa siihen, niin siinä vähän tapahtuu jotain outoa, että mä en voi silloin just vastata, mutta kyllä mä niihin yleensä vastaan. Voi ennen mitään myöhemmin. Ensimmäisiin kommentteihin tietenkin ensimmäisenä, mitä tämmöisenä. Niin, mutta... täällä on enää 4 pelaajaa elossa, mä en nyt vähän aikaa löytänyt. Peli on mennyt vasta 7 minuuttia, eli videota on mennyt vasta 7 minuuttia, eli ei ole mitään hätää vielä videon pituudessa, tai videon pituuteen liittyen. Tuu taas nää chestit tästä. 6 minuutin päästä olisi refilli. Sitä mä vähän odottelen. Noni. Hienoa, että katsottiin muuten noita chestejä vähän. Ja tulois mieleen tähän Flintan stiiliin, joten... Wörtti. Worth it. Katsotaan vielä noin yläspauni. No, ne mitä todennäköisemmin on jo otettu, mutta... Eikä sillä mitään väliä, että kaivan tarkistus. Niin, me ei tehdä niitä arroja. Toivottavasti me löydetään sitten just niitä. Me löydetään. Voisin meinaa vähän enemmänkin arvoja tähän kuin... Eli mä haluaisin tehdä 8, mutta mä haluaisin tehdä 9. Toivottavasti se chest refilli kerkee tulla ennen kuin DM alkaa. Paitsi että jos me mennään nyt tänne ja etsitään se yksi tyyppi, kuka niin kuin fightas just, tapetaan se, niin DM alkaa. Koska tää on solo tietenkin. Vaikka se on Iron Fullia aika lailla. We're fucked up. Tänä mä oon aina. Jos se, se näki mut. Hei, tässä on 2 viimeistä tyyppiä. Mä menen tän. Se yrittää blocklitchaa se toinen tyyppi. Uurekt! Helppo peli. Helppo peli. Jätin trappiin, mutta ei kai sillä mitään väliä. Kiitos kun katsoit, painakaa peltokulissa päälle, jos piditte. Nähdään seuraavassa videossa. Slater, alligator.